No niin, tässä olisi tällaista tutoriaalia, jossa mä opetan, miten hotkirja fillataan. Ne, jotka on PvP-ttänyt kauan, ne tietää mikä tää on. Elikkä siis se on yksinkertainen. Se on niinkö tällä, että sulla loppuu sopat, sä oot heittänyt kaikki pois. Tai no, sulla voi olla vaikka kuulot täällä vielä. Ei se haittaa, vaikka sulla on. Niin sitten sä aukaiset sun inventorin. Ja näin. Ja sitten sä klikkaat kakkosta, saat kakkosen sopan kolmoseen, neloseen, vitoseen ja kaikkeen näihin numeroihin, mihin sä tarvitset sopan. Mutta aika tällainen. Mutta on tosi helppoa. Sen pystyy tekemään tolla lailla. Se ei ole se vaikeampaa. Mä oon ite luullut, että se on paljon vaikeampaa. Mutta sitten mä opin se yksi päivä. On siitä aika kauan kyllä, mutta niin. Että se nyt vaikka tapetaan toi ja tosta, jos me saadaan sellaista just feelkiä. Koitetaan. Tästä. No, ei tarvittanut yhtään soppaa, mutta jos sulla on ja kulho käteen ja sitten aukaiset inventorin, painat kakkosta, niin se kulho lähtee tuonne ylös. Jne. Ja se tapahtuu sitten näin. Ja sitten joku kakkapää tulee taas tappaa sua ja saa sekoita parhaalla, mutta se kuitenkin varmaan vetää sitä alas. Mutta se on tosi hyvä osata, koska se on hyvä. Se on oikein hyvä. Ja joo, nyt on varmaan tämän kanavan eka tutoriaali. Ja mä en tiedä pistän, jos mä tähän vielä sitä introa. Mä en saata pistää vielä. Mutta mä ehkä pistän. Näette, no te ootte nähnyt kyllä sen, että onko se tullut, mutta sen justiinsa. Eli no, oli tällainen tutorial tällä kertaa. Pistäkää kommentteihin mitä haluatte oppia, ja niin mä teen tutoriaalin tai joku muu meidän kanavalaisilta, jos ne osaa tehdä sen tai joku muu vastaa tai jotain, jos joku osaa tehdä, niin sitten niin. Mutta joo, mä nähdään sitten seuraavan videon parissa, se on varmaan jotain monta kertaa jotain PvP-tystä. Ei tässä mitään, mä olin Heibetset ja moro!